Moikka! Ei Peppas, ei muuten olekaan. Et jotain unohtuu. Joo, hyvinpä muistu mieleen. Haetaan uudestaan. Uusi yritys. Se on Markus tässä, morjesta. Unohtu kypäräni. Tuli 10 kilometriä ylimääräistä, kun kävin hakemassa sen. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Otetaan tässä puoli tuntia sitten kuvattu tähän väliin. Tällä kertaa ei mennä tonne tunturipoluille kansallispuistoon, vaan lähdetään tonne kansallispuiston ulkopuolelle sorateille. Eli mennään tonne ensin Aavahelukan lentokentälle ja sieltä sitten sen kautta kierretään sitten tonne Pakasaivolle. Pakasaivolta tullaan sitten Pakasaivon tietä pitkin takaisinpäin. Tässä on alkuun semmonen, mitähän tässä on, 5 kilometriä Äkäslompolosta niin asfalttia ja sitten päästään sorapoluille tai soratielle. Polkujakin siellä sitten on, millä voi kyllä ajella, jos siltä tuntuu. Mutta ajatus oli kuitenkin katsoa semmonen reitti, että jos on semmonen, sanotaan, että gravel-bike tai normaali retkipyörä, ei maantiepyörä kuitenkaan ihan, niin hyvin pärjäisi. Ja vaikka lähtis vaikka jollakin jopollakin. Mun pitää olla kuntoa vähän enempi, että semmonen 50 kilsaa tää on, että jopolla se saattaa mennä urheiluksi. No niin, nyt tullaan ensimmäiseen risteykseen, eli tässä lukee Lapin vaellushevoset ja Aavahelukan tie. Ja Aavahelukan tiellä on nyt tarkoitus pysyä niin kauan kuin tätä riittää. Eli aika kauan. Taitaa olla, en tiedä. Jos mä heittäisin lonkalta, niin yli 10 kilometriä. Voi olla enemmänkin. Mun mielestä tässä on tohon lentokentälle niin 8 ehkä. Ei ole tullut katsottua silleen niin tarkasti. Mutta mä tämän tosissaan keväällä ajoin vähän niin kuin melkein saman lenkin. Niin mutta en aivan. Niin silloin, en ottanut valitettavasti videota. Niin silloin silloin kiersin tuolta Tiurajärven tien kautta takaisinpäin. Eli käännyin tuolla yhdestä risteyksestä eri suuntaan. Niin kyllä se silloin tuntui ainakin, että sitä yllättävän pitkään tätä tietä tuntui jatkuva. Mutta tosissaan täällä nyt jokunen risteys on matkan varrella, joista osa on tämmösiä, että niin kuin tässä, että ikään kuin tie jatkuisi suoraan tuonne Kapenisi, mutta ei. Aavahelukan tie kääntyy tänne päin. Eli jatkatte vain Aavahelukan tietä. Täällähän on sitten siellä tuolla mettässä menee vähän polkuja. Ne on noitten hevosten polkuja. Eli sillai vähän siellä ajella, että kyllähän siellä ajaa tietysti saa. Mutta ajaa sillai rauhallisesti, että jos tulee hevosia vastaan, niin osaa väistää ja eikä pelästytä niitä. Yksinhän ei tule, mutta ei se ole kiva, jos siellä on kokematon ratsastaja ja sitten hevonen pillastuu sen takia, että kamala fillaroitsija sen pelästyttää. No niin kuin tuli sanottua, sieltä niitä tulee. Moikka! Ei Peppas, ei muuten olekaan. Et jotain unohtuu. Nyt ollaan sitten taas tässä, missä oltiin 10 kilometriä sitten. Eli Aavahelukan tiellä. Ja kuten tuossa mainitsin, niin täällä voi niitä hevosia tulla vastaan, että nyt mulla tuskin tulee, niin mulla tulee koiria. Terve! Joo, niin. Eli Aavahelukan tiellä mennään ja sen lisäksi, että täällä
kulkee aika paljon hevosia, niin täällä kulkee myöskin aika paljon koiria ja näin syksyksi aikaan myöskin sienestäjiä. Koska en itse tykkää juurikaan sienistä, ainoastaan matsutakesta ja korvasienestä, niin mä voin nyt paljastaa, että täällä on niinku semmoset herkkutattimaastot, tänne vaan kaikki sieneen tai tattiin, miten se nyt sanotaan, kun tatteja kerätään. Mutta siis herkkutatteja kuulemma pilvin pimein. Itse en ehkä edes tunnista, mutta enkä syö. Mutta jos tykkäätte, niin käykää vaan. Eipähän ilmesty meidän keittiöön niin paljon. Tää tie tosissaan vie tonne Aavahelukan lentokentälle, joka on siis Yllästä lähinnä oleva lentokenttä, mutta se on tommonen pienkonekenttä, että sinne ei matkustajaliikennettä tule, mutta tämän nimenomaisen kentän vuoksi niin täällä on aika monessa paikkaa nyt sitten niin toi dronen lennätyskielto, mutta nehän näkyy noista kartoista sitten, eli eihän se nyt sen kauemmaksi ole kuin se 5 kilometriä siitä, mutta on se 50 kilometriä jonkunlainen etäisyys, eli esimerkiksi tuossa Kuerjoen ylittävällä sillalla, niin siitä on alle 5 kilometriä, niin siinä ei voi dronea lennättää. Jäi nyt kuvassa tuosta tommonen surkeampi kuntoinen metsätie kääntyy tästä, eli pysytte vaan tällä niin parhaimmalla uralla, niin silloin ollaan sitten niin oikealla tiellä. Tuossa oli taas tommonen varokaa hevosia -kyltti. Sen lisäksi voi tulla antaa ratsuhevosia vastaan, niin tässähän sitten voi tulla myöskin ravihevosia, koska tämän tien varressa asuu ravihevosia. Niin nekin treenaa välillä tällä tiellä. Täällähän on tänä syksynä satanut aika paljon, että nämä kuivatkin paikat on aika kosteita. Nyt näyttää toki kuivalta, kun ei ole just tänään satanut. Mutta silleen sen myötä noita sieniä on aika paljon ja porothan syö syksyllä noita sieniä. Sen takiahan ehkä paikalliset ei ole niinkään syöneet täällä sieniä, kun se on poron ruokaa. Niin porot on kyllä nyt tänä syksynä niin melkoisia tynnyreitä, että ovat näköjään sienelläkin lihoa, että jos riittävästi syö. Et ei se kasvissyönti välttämättä ole se avain hoikkuuteen. Sitä paitsi sienet ei ole kasviksia. No, ne on jotakin eläimen ja kasvin väliltä. Ja hastoi näköjään yhdistettynä toi mun ylimääräinen 10 tohon. Eli kotona käynti Kypärän haussa siihen, että en ollut just ladannut akkua, niin tähän imas jo nyt niinku tässä vaiheessa, nyt mä oon niinku yhteensä 18 kilometriä ajanut, niin ensimmäisen palkin tosta akusta, eli pitääkin varmuuden vuoksi alkaa ajelemaan ekolla, että riittää sitten kotiin palatessa, koska ne on ne suurimmat mäet on sitten siinä ennen Äkäslompoloa. Täällä on täälläkin mäkiä, mutta ei nyt mitenkään kovin kummosia. Ei muuten. Käydään tässä vilkaisemassa. En mä nyt voi sanoa, että tämä on mikään nähtävyys, mutta huomaa sen, että minkälainen toi maaperä täällä. Tää jännä, miten tää täällä vaihtelee paikoin, siis on täällä Ylläksen alueella niin ihan suota. Sitten on siis ihan tommoista niinku kivikkoa, kalliota. Ja sitten täällä päin, niin tämähän on ihan tämmöstä aivan hiekkaa. Tässä on ollut tämmönen jonkun sortin hiekkakuoppa. Tonne ei viitti lähteä tuohon alas ja se on aivan mössöhiekkaa. Se näyttää, kun siellä on vaikka vettä satanut, niin näyttää vähän tommoselta kiinteämältä, mutta aivan semmoista pehmeää. Tosta pääsee niin kuin
jonkun sortin polkua niin tämän ympäri. Nyt en lähde ajamaan. Mä oon sieltä kertaalleen mennyt. Taaskaan ei videolla, mutta ei se nyt ihan hirveästi nähtävää ollut. Mutta tuosta ympäri tosissaan pääsee, jos kiinnostaa. Se on tosissaan toi poikki tästä ajaminen, niin ei kapearenkaisella kyllä onnistu. Tällä saattais mennä, mutta se on ihan semmoista aivan hiekkaa. Ja sen takiahan tää nyt näyttääkin tää metsä siltä, mitä se näyttää. Eli kuivaa kangasmetsää. Siellä on hiekkaa aika paljon, että tuon kun sataa, niin se menee aika vauhdikkaasti läpi ja sienirihmatut siinä välissä imaisee sen itteensä ja työntää noita sieniä pintaan. Täälläkin on älyttömästi sieniä, en tosin tunnista, mutta maistamallahan se selviää, että onko ne sienet hyviä. Vai miten se meni. Eli tulimme tuolta, jatkamme tonne. Toi oli siis oikealla puolella tietä toi hiekkakuoppa-alue. Tai mikä se nyt onkaan sitten ollut. Näyttää siltä, että siitä on hiekkaa otettu, kunnes on alkanut tulla vettä vastaan. Ja sitten kun sitä hiekkaa ei niinku rajattomasti joka paikassa oo, niin sitten näkyy, että sitten on tämmönen, sit on suo. Eli se on niinku, siinä on paikkoja. Tää on muutama metri hiekkaa ja sit missä ei ole, niin siinä on sitten suo siinä kuopassa. Nyt alkaa olla semmonen 5 kilometriä ajettu tätä Aavahelukan tietä tällä kertaa. Ja se mun muistikuva, että se on 8 kilometriä tätä tietä eli lentokentälle, niin sehän ei nyt pitänyt mitenkään paikkaansa. Vaan se näyttääkin olevan 5 kilometriä. Eli nyt alkaa tulla tämmöstä ilmoitusta, että on lentokenttäalue, porojen laiduntaminen ja liikkuminen kentällä ilman lupaa kielletty rangaistuksen uhalla. Eli porot eivät saa laiduntaa eivätkä liikkua kentällä ilman lupaa. En tiedä koskeeko muita. Nyt tulee sen näköinen kyltti, mitä ei tämän näköisen tien varressa ihan arvaisi, eli varokaa lentokoneita. Ja tällä tiellä on ollut varokaa hevosia ja varokaa lentokoneita kyltit. Hevosia on jo tullut vastaan, katsotaan miten käy lentokoneiden suhteen, että tuleeko niitäkin tiellä vastaan. Tänne piti minun mielestä tulla uudet aidat, mutta ei täällä nyt kyllä tää aika vanhalta aidalta vielä näyttää. Vai onko sille, ettei kierrä koko aluetta? On siellä pari konetta. Eiku 3. Noin. Siellä lentokoneita. Noin. Joo. Semmosia siellä. Ei kauhean isoja. Mutta lentäenkin tänne siis pääsee. Mutta me jatkamme matkaa. Me emme lähde lentämään, vaan me pyöräilemme. Toihan nyt sitten toi autoilu- ja mopoilukieltokyltti, mikä tuossa oli, niin koski tonne lentokenttäalueelle menoa, ei suinkaan tätä tietä. Eli nyt sitten jatketaan. Tätä tietähän jatketaan sitten tosissaan niin pitkälle, kun tätä riittää. Tämä tie sitten niin kuin loppuu ja sen jälkeen pitää lähteä sitten polkua pitkin ja valitkaa polku vasemmalle. Mä sen vielä sieltä sitten itsekin valitsen, mutta sanon jo valmiiksi, koska viimeksi en valinnut. Ja kun jotenkin menin silleen, niin että tohon suuntaanhan se nyt menee. No ei mennyt. Silloin tuli saman verran mutkaa kuin nyt kypärän haussa, mutta nyt tosissaan yritän mennä lyhyintä reittiä. Jos niinku tätä kautta menee, niin sinne Pakasaivolle. Lyhyin reittihän Pakasaivolle menisi kyllä tuolta Pakasaivon tietä, mutta sitähän me tullaan vaan sitten takaisinpäin. Tai minä tulen, mutta meitittelen tässä
vähän niin kuin, pitäisiköhän alkaa niin kuin peitittelemään vähän niin kuin noi kuninkaalliset. Mutta se on kai sitä jotenkin sillain, niin kuin tässä kun juttelee, niin jotenkin ajattelee, että tässä teidän kanssa, katsojien kanssa jutellaan, niin me ollaan menossa. Sellainen fiilis tässä tulee. Sen olen havainnut, että jos on pyöräilemässä eikä ole kameraa mukana, mille jutella, niin se ei ollenkaan niin kivaa. Se on paljon tylsempää. Ja sit jos tulee joku vastaan ja samalla tavalla höpöttää, niin pidetään vähän silleen typeränä. Tai ainakin mä oletan näin. Kyllä mä ainakin pitäisi. Tietysti nykyisin voi olla joku hands-free kännykkä, mutta en sitä koskaan tiedä. Idiootilta nekin näyttää, että hands-freehin puhuu eikä sitä huomaa. Nyt siis syyskuun alkuajahan tässä ollaan menossa, eli 8. päivä syyskuuta. Täällä on ihan, olisi pitänyt melkein lähteä sortseissa. On ihan sortsi. Jos olisin lähtenyt niin kuin aamupäivän puolesta, niin olisin lähtenyt sortseissa, koska ihan sortsikelit. 15 astetta lämmintä varjossa. Ei tuule ollenkaan. Mutta koska nyt kun mä lähdin illalla tai alkuillasta, niin tässä on sellainen riski, että toi aurinko alkaa laskemaan tuossa ennen kuin mä olen kotona, riippuen kuinka innokkaasti kuvailen tuolla matkan varrella. Niin se saattaa toi lämpötila sitten tämmöisenä kirkkaana syysyönä niin hulahtaa tonne pakkaselle, vaikkei tänä vuonna vielä pakkasia ole ollutkaan. Mut niinku helposti 2-3 astetta lämmintäkin voi olla yöllä, vaikka täällä nyt päivällä on näin kauhean lämmin. Et jos lähdette semmoselle pyöräretkelle, että se saattaa venähtää siihen, että aurinko alkaa laskemaan, niin vaikka olisi kauhean kuuma päivällä, niin ottakaa vaatetta mukaan. Mä lähdin nyt vähän tämmösenä kompromissina, että mulla on pitkähihainen paita ja vaellushousut. Ja sit mulla on tuolla tommonen kuoritakki laukussa, että sen voi sitten ottaa, jos siltä tuntuu. Hanskat mä nyt etsin taas unohdin, mutta ehkä niitä ei myöskään tarvitte. Siellä on poroja. Kattovat mua vähän ihmeessä. Toinen on tämän kesän vasa. Vähän silleen ihmettelevät, että tässä porukkaa täällä on, kun ne eivät ehkä näillä kulmilla niin paljon ihmisiä näy. Ja sen on huomannut, että noi porot, kun ne näkee fillarin, niin ne ei oikein ilmeisesti tajua, että mistä siinä on kyse, kun ne jää tuijottamaan. Autolla jos ajaa ohi, niin mitään kiinnostaisi ei pätkääkään. Mutta tää polkupyörä on vähän jännä. Tää on jännä, kun mä tosissaan ajoin viime kerralla tätä fillarilla, niin silloin kun lumet suli, että ne ei ollut niin joka paikassa sulanut eikä mettäreiteillä oikein voinut mennä, niin silloinhan tää tie oli paikoin niin pehmeä, että jäi tähänkin tiehen niin fillarin jälkeä. Mut on tää nyt muuttunut aika oleellisesti. Nyt tää on tämmönen kivikovan tuntune. Ei jousta ei yhtään. Eikä paljon näy. Siinä viimeksi kun menin, niin siinä oli joku mennyt gravelilla ja paikoin uponnut ihan hyvinkin. Mutta nyt ei uppoo. Eli on se kesän aikana aika paljon kuivanut, vaikka kuin nyt olisi syksyn satanut. Ja tosissaan ruskaahan täällä ei tarvitse kateella tässä metsässä. Ei paljon lehtipuu kasva tommosessa hiekkapohjassa. Sitten kun tulee joku suon lämpäre, niin sieltä löytyy sitten koivuja. Tältä tietä tosissaan kääntyy noita sivuteitä ihan useampiakin. Älkää kääntykö niille. Ne eivät johda minnekään. Ne on siis metsäautoteitä hakkuita varten
jatkatte suoraan niin kauan kuin tätä riittää. Tosta äsken kääntyi yksi tosissaan, se tuli taas mieleen, että niin, se on umpiperiä, ei löydy mitään sieltä. Jaha, no niin, tähän tämä tie loppuu. Tähän loppuu ja sitten tässä on nyt sit vaihtoehdot, että lähteä oikealle tai vasemmalle, niin lähtekää vasemmalle. Kyllä se oikeakin jonnekin vie, mutta ei se nyt kyllä ihan heti vie minnekään. Aika moneen umpiperään se vie ainakin. Ylläsjärvi, Äkäslompolo. No joo. Kelkkareitti menee sieltä jotakin kautta Äkäslompoloon kyllä. Mutta kun siellä on semmoinen ongelma, että se taitaa ylittää järven. Tai ainakin suon. Tämä onkin sitten aika paljon mukavamman tuntune tie ajettavaksi. Tää on tämmöistä pehmeätä ja miellyttävää. Ja nyt tässä alkuun on tämmöistä alamäkeä ihan jonkun verran. Toki tästä seuraa, että siellä on sitten kyllä vielä ylämäkeä luvassa, ettei tämä alamäki ei ole pysyvää. Mutta hetken matkaa on. Noin, sitten meillä on tuolla silta. Katsotaan nyt, kummalta puolta meidän pitää mennä. Lähtäänkö me tästä vai me pitää mennä tuosta toisesta? Täällä on vähän, viimeksi kun olin, niin lievästi kostea oli semmoinen niin väärä ilmaisu. Eli tästä pääsee hyvin. Tää oli semmoista niin kahlausmeininkiä silloin kun lumet oli sulamassa, mutta nythän tää näyttää olevan ihan aika jees. Joo, no tässä nyt vieläkin kosteeta on, mutta ei perhana. Sehän oli, nyt on enemmän vauhtia. Ne saa keulimaan ja sutimaan. Otetaan, noin. Vitsajoki. Vitsajoki on, onko tämä päällä? Oli se päällä, otetaan pois. Siellä on Vitsajoki, joka tulee. Kannattaa ylittää sillan kohdalta. Ja ihan suorilta ottaa niin, että ottaa kävelytykseen. Tai joku ottaa sitten enemmän vauhtia tuohon, mutta toi sen verran jyrkkä oli, että alkoi sutimaan, ei mennyt ylös saakka. Nyt alkoi taas jarru vinkumaan. Se oli jo mennään tuossa hiljaa. Viime reissulla se ulvo ja pitäisi mennä taas huoltoon. Mut sitten se yhtäkkiä kesken reissun normalisoituu ja toimii aivan niinku kuuluukin. Se saattoi olla jotakin välissä. Mut nyt se taas kun tuossa kastui, niin alkoi huutaa. Ehkä se kuivaessa taas sitten helpottaa. Noin. Joo, sit voisi jatkaa ajamistakin. Eli sit mennään ihan hetki tämmöstä metsäpolkua. Tosi lyhyt hetki, koska se metsäpolku loppuu tähän. Eli kun siinä on varmaan toi silta ollut ennen eri kohdasta tai jotain, koska toi tie menee eri kohtaan. Tai sitten ei ole ollut, mutta joka tapauksessa olemme Vitsajoen toisella puolella ja täällä kun tuolla oli toisella puolella oli nämä jäljet tiessä, niin hevosen jälkiä, niin täällä näyttää menneen aika iso porotokka. Oli tossa melkoisesti tuossa pehmeässä hiekassa jälkiä. Eli täällä on tämmöstä pehmeää hiekkapohjaa oleva metsäautotie. Tässä menee siis toi kelkkareitti noin niinku talvisaikaan. Tälleen kesäsaikaan menee tämmönen tie. Ja minun mielestäni sangen miellyttävä ajettava tämmönen tie. Katos, siellä on poroja ihan enemmänkin, onks mulla.
Siellä on nyt hirvas, joka on koonnut oman tokkansa tohon noin. Siellä vähän röhki meille tai mulle, että tai kai taisi noille naisilleen, että alkakas mennä, ettei toi karju yritä viedä mun naisia. Sinne se lähti haaremiaan paimentamaan. Mutta mä en tiedä kuuluuko tähän videolle, kuuluu semmonen nakse, kun noin juoksee. Se tulee tuolta porojen jaloista. Ja sitten kun ne silloin kun ne kulkevat pimeässä, niin ne siitä naksunasta tietää, että missä toiset menee. Niillä pysyy tokka kasassa, vaikka ei toisiaan näkiskään. Ja jatkamme matkaa. Noin. Nyt sitten tällä syksyllä, niin kun noita poroja kun näkee, niin kannattaa vähän silleen katsella, että kun nythän siis on toi rykimäaika, eli paritteluaika, niin alkaa olla silleen hollillaan. Niin noi hirvaat, niin niillä alkaa vähän toi testosteroni erittymään vähän niin kuin enempi. Ja välillä niillä tulee sellainen käsitys, että siinä on ihminen yrittää nyt päästä apajille ja pölliä hänen naiset. Ja silleen, että jos näkee tommosen porotokan, niin kannattaa silleen vähän katsella, että se olisi se, niin kuin, että olisi sekä se hirvas että se muu tokka, niin olisi sinusta samalla puolella. Eli jos hirvas on tuolla ja muut on tuolla, niin kiireellä pois välistä, koska silloin se meinaa, että sä olet pöllimässä hänen naisia. Ja se ei passaa. Että se voi tulla kimppuun. Mut sitten taas kun pitää vähän etäisyyttä ja pysyy sillä lailla, että sen hirvas on siinä niinku, sen naiset on siellä hirvaan toisella puolella, niin sitten ne suhtautuu paljon lepposammin. Lähinnä niin kuin nyttenkin oli, että ajo sitten hoputti naisensa pois, että eivät huomaa tämmöistä komeaa urosta. Tämähän nyt olisi sitten semmoista keväällä, jos tulisi niin otollista korvasienimaastoa, että on vähän mennyt pintaa rikki ja sitten on puun haketta noin. Nyt mä lähden vähän veikkauksella. Otan tästä vasemman. Tästä, koska siellä oli kelkkakielto. Mitenhän siinä on kelkkakielto, kun se meni kelkkareitti? Vaikea sanoa. No, ehkä siinä on joku pätkä, missä ei mennä. No, eli koska munhan pitäisi sitten tonne, mä muistan sen tien nimeä, mikä lähtee Tiurajärvestä tonne 21. Tai sinne suuntaan. Niin kyllä se menee 21. Sen varten toi menee niinku sinne vähän kauemmaksi sinne, niin mä nyt sitten kokeilen, että jos tää menisi sitten vähän niinku lähemmäksi. Ja koska mä olen kääntymässä sitten vasemmalle sieltä. Saattaa toki olla, että muutaman kilometrin tässä ajelen ja sitten totean, että jaha, täytyy tehdä uudestaan. Kato, meillä on taas poroja. Nythän täällä on kovasti paljon näitä. Käydäänkö katsomassa, pääseekö niitä morjestaan vai lähteekö ne karkuun? Lähtee ne karkuun. Ei ole mitään hätää, olkaapa ihan rauhassa. Minä toki syön teitä, mutta silleen valmiiksi paloteltuina. No joo, sinne meni porot. Jatkamme matkaa. Silleen niille ei ollut hirvasta vielä siinä, että siinä oli vain kellokas. Elikkä tommonen, miten nyt sanois, naarasporo, joka on vähän jonkun sorti
vähän vanhempi ja johtajampi poro, joka tiedetään, joka osaa ja pärjää, niin sille löytyi kellokaula, niin kuulee, että missä ne menee. Ja siellä meillä tulee taas. Meillä on ruuhka-aika täällä. Joo, siellä pää pystyssä ja saparo pystyssä kauhealla kiireellä mennään. Ja hirveä äskiminen siellä, että vauhtia. Siinä taisi olla semmonen, että siinä oli tämmönen nuorempi hirvas, jolla oli tätä tokkaa. Tuo ei kyllä, siihen kun tommonen vanhempi hirvas osuu, niin ne on naiset mennyttä silloin, että ei tuossa iässä kyllä vielä päästä. Saattaa tietenkin olla, että jollakin iskee kiima jo niin ajoissa, että siihen ei tuo onnistu jemmaamaan niitä naisia niin pitkään, että ei ehdi siihen mikään kokeneempi hirvas apajille, mutta tuossa koossa ei kyllä vielä pärjätä. No niin, tämähän näyttää vahvasti siltä, että tulimme sille tielle, mille minä kuvittelin, että me tulemme, elipä tästä käännytään vasemmalle. Noin. Ja sitten jonkun ajan päästä sitä pitäisi tulla tie, joka kääntyy taas vasemmalle ja se menee sitten Pakasaivoon. Saattaa joutua, katsotaan joutuuko karttaa lueskelemaan vaiko eikö. Mennään tälle ensin semmoisella oletuksella, että ei. Tuohon oli nyt sitten tuolta 16,5 kilometriä oli tohon Haapahelukantien risteyksestä. Niin tähän risteykseen. Jaha. Siinä on nyt isompi poika. Menehän pois siitä nyt. Siellä oli naisia siellä vasemmalla, sinne. Just sinne menee. Sieltä löytyy. Siellä näkyy silloin lähtenyt jo sarvet keloutumaan. Eli niillähän on niinku koko... Noi sarvet vaihtuu siis joka vuosi. Tiputtavat ne tuossa loppusyksystä, alkutalvesta. Ja sitten ne keväällä alkaa kasvattaa ja kesän kasvattaa. Ja nehän on semmoset pörröiset karvan peitossa tossa vielä. Osalla on vielä nyttenkin. Niin tällä oli sitten mikä tässä seisoski tämmönen vanhempi urosporo, eli hirvas. Niin tällä oli jo lähtenyt karvat siitä irtoamaan. Nehän on sitten niinku, kun ne karvat irtoaa, niin sehän on sitten ihan semmoista niinku luukovaa sitten. Siihen alkuunhan se on semmoista pehmeitä, että se voi vaurioitua, mutta nyt ne alkaa olla semmoset, millä voi sitten vähän alkaa taistelemaan. Et joskushan näyttää siltä, että noilla poroilla on niinku ihan veriset niiden sarvet ja näyttää, että ne ihan verissä päin taistelevat, mutta se tulee siitä, että se nahka irtoaa niistä sarvista niin kuin kuuluukin ja silloin ne on semmoset veriset. Verestävät eivät sen takia, että ne on syöt toisiaan niin kovasti vaurioittaneet. Ei ne taida, ne on vähän sellaisia, että jos niin kuin meinaa jäädä tappiolle, niin tuppaavat karkuun lähtemään. Mut kyllähän tommonen huonolla tuurilla tommonen sarvi tökkää silmään. Täällä meidänkin kylällä yhtä poromiestä niin meni sarvi silmäkuoppaan ja sinne ja tonne. Mutta kuin ihmeen kaupalla niin ei tullut mitään vakavampia vaurioita, vaikka tonne jonnekin jonkun matkaa silmän taakse jatko siitä sarvi. Eli että näkö pelaa edelleen ja ajatus kulkee. Nyt on pakko kyllä ottaa Google-apuun, kun ei viittis ajaa kauhean paljon ohi enää. Taas mitäs Map sanoo? Low battery, se onkin aina tosi kiva, että akku lopussa, mutta näis katsotaan. No, joo. Eli tästä kääntää. Siellä ei ole minkään valtakunnan kylttiä, mutta
tästä 12 kilometriä Pakasaivolle. Ja laitan taas toistakin kameraa päälle. Siellä on taas poro. Nyt onkin aika monta poroa. Katsotaan nyt, että onko siellä taas joku Jannu, joka on sitä mieltä, että ne on hänen naiset, vai onko tää nyt vaan tyttöporukka, joka on liikkeellä. Aika monta porosta on siellä. Ei kyllä siellä on, täällä valkoisella on kilkuttimet, mutta se on aika pienisarvinen kaveri on kyllä vielä, että vai onko se, eikö tyttökö se on, en mä näe näin kaukaa. Ei, kyllä se oli tyttö, se oli tissit, mitkä heilu. Joo, tyttöjä ne on kaikki. Tai joku pikkupoika saattaa olla joukossa, mutta siellä on niin. Siellä on kaikki kusella siltä varalta, että jaksaa sitten sen poron kuseman juosta karkuun, jos on tarve. Ettei tarvitse pysähtyä pissimään kesken kaiken. Joo. Poikaporot ei muuten nosta jalkaa niin kuin koirat. Ne seisoo tolleen. Tytöt menee kyykkyyn, mutta pojat seisoo tolleen niin kuin suorilla. Joo. Sieltä puuttuu isompi hirvas vielä porukasta, että ne ei ole, niitä ei ole löydetty. Täällähän näitä on enemmänkin. Noin. Siellä ne on. Hei vain kaikille. Noitahan sitten kun tuolla liikenteessä tulee vastaan noin niin kuin autolla, niin noi tommoset pienet, niin ne voi säännötä sitten ihan mihin sattuu, että ei kannata luottaa, että ne jatkaa siihen suuntaan, mihin ne näyttää menevän, että kannattaa jarruttaa. Sitten jos on tuommoinen isompi, niin vanhemman näköinen, niin silloin on todennäköisempää, että se pysyy siinä samassa linjassa, mihin on menossa, mutta sekään ei ole varmaa. Aika hyväkuntoinen tie. Selkeästi ihan äskettäin kunnostettu. Nyt hyvä kysymys. Kumpaan menee? Voi könvälen köppäläinen. Mä sanoisin, että suoraan, mutta kaivetaan tuolta, minkä mä lykkäsin mun toisen puhelimen. Tässä on virtaa. Noin, nyt hyvä. Joo. Emme käänny. Mihinkähän toi menee? Toi toinen tie. Joo. Eli älkää kääntykö tästä tonne vasemmalle. Älkääkä menkö pikkutietä, vaan jatkakaa tätä tietä. Toi meinaan on tommonen umpiperä. Se on varmastikin joku hakkuualue siellä tai jotain. Vois kyllä syödä jonkun. Hihi. Mä ostin kotota mustuut mukaan lakrits. Hän ei energiaa. Mä on muutenkin hyvä vetää tämmöstä laksatiivia tässä pyöräillessä. Niin tuo hopumpi sitten ei hidastele. Jaha. Oli Jokijärvi sinne, mutta nyt sitten mun mielestä taas käännytään oikealle. Onko mulla kamera päällä? On mun mielestä oikealle, mutta varmistetaan. Mä sanoo mun Google Mapsi. Joo, tästä mennään oikealle, koska siihen jää muuten suo väliin ja toi on umpiperä, toikin tie, eli siellä on noita hakkuualueita. Joo. Ja mennään, eli tästäkin mennään nyt oikealle. Tiedä mentiinkö me jostain muusta, mutta tästä mennään tänne oikealle. Noin! Ja tosissaan kun täällähän ei ole sitten minkään valtakunnan tiekylttejä, niin ihan fiksua on niinku ladata puhelin lähtiessä. Eikä tehdä niin kuin minä, mutta tosin mä nyt tein niin, että mä otin 2 puhelinta, jolloin
mutta ei haittaa, vaikka toisesta loppuu akku. Kuten sanoin, se pakasaivo on aika korkealla. Eli täällä riittää sitten näitä mäkiä tällä matkalla ennen kuin ollaan siellä, mutta sieltähän saa sitten lasketella aika mukavasti alaspäin. Ja mäkihän vain jatkuu. Vähän loivenee onneksi. Rangea on 35 ja ylämäkiä vielä jonnin verran. Saas nähdä, että riittääkö kotiin saakka. Onneksi siellä on sit siellä välillä aika pitkästi alamäkeä, että se ehkä jeesii tossa hommassa vähän se. Tämä ylimääräinen kymppininen jyrkähköinen ylämäkineen, niin se vähän söi mun akkua. Ja tää on kyllä tämmönen sähköfätti, niin aika raskas polkee, jos ei sitä sähköä ole apuna. Mutta tie on ollut koko matkan sellaista, että jos olisi gravelbike, niin sillähän menisi hyvin. Ja taas juoksee poro metsässä, tosin nyt ei täällä asua kuvaa. Ekolla pääsee 6.3, että pitää yrittää pitää se ekolla, että varmasti riittää loppuun saakka. Ja on ne 2 viimeistä ylämäkiä sellaista, että mä en haluaisi ilman avustuksia niitä ajaa. Enkä myöskään taluttaa niitä. Jaha, nyt me taas lasketaan mäkeä. Tästä tonne olisi voinut jäädä mäet laskematta, mutta ei mahda mitään. Se on ton Tuoharjun päälle pitää päästä, mikä tuolla edessä näkyy, niin seuraavaksi sitten, että se ei nyt silleen tasaisesti mene tää homma. Nyt tää lupaa rangea 71, eli kasvanut. Että ilmeisesti se jotenkin laskeskelee sitä, että mitenkä on ajanut. Eikä tossa kun oli paljon ylämäkeä, niin nytkin on tosi ylämäkeä, niin silloin antoi lyhyempää rangea. Ja nyt kun siinä oli vähän tämmöistä alamäkipätkää, niin sitten se yhtäkkiä lisäsi, että se ajatteli, että kyllä niitä alamäkiä on myös jatkossa. Mielenkiintoista, että on sielun elämään päästä vähän syvemmin käsiksi, että millä logiikalla se arpoo rangea, koska se tuntuu välillä kyllä heittelevän aika paljon. Siellä taas yksinäinen poro on. Aika paljon ollut poroja tällä retkellä. Jos haluaa nähdä poroja, niin siellä on toinen. Kun on niitä siellä metsässä vaikka kuinka. Joo. Sinne jäi poro. Joo. Tää on kyllä tässä on ollut aika pitkä mäki. Ei ole tullut kuvattua, kun on ollut juttu vähissä. Aletaan ilmeisesti tulla vihdoin mäen päälle. Tää oli se, kun siltä vähän aikaisemmin näkyy, että tuon vaaran päälle, niin nyt aletaan olla sen vaaran päällä. Ja kun mä akkua niin vähän säästelee, vetelee ekolla, niin tämähän on niinku oikeeta pyöräilyä. Ei me oltukaan vielä mäen vaaran päällä. Tähän jatkuu vielä tää mäki. Tämmönen tasaantuma vain. Sieltä lähtee lisää ylöspäin. Minäpä pidän tauoja ja juon vettä. Juu, tätä on nousua ollut kyllä useamman kilometriä ajan. Ihan minimissään 2 kilometriä. En kattonut, mitä se silloin mittari näytti, kun sitä lähdin nousemaan, mutta joka mutkan jälkeen vain uusi mäki, mutta nyt se näyttää siltä, että koska se tuolla huipulla kääntyisi laskuun, toivottavasti vähän pidemmäksikin aikaa. No ne, nyt tultiin mäen päälle. Yes. Tosin ei tämä viimeiseksi mäeksi jäänyt tällä reissulla, mutta jos tää nyt olisi niinku hetkeen. Oli aika pitkä setti ylämäkeä ja toi
Eko, niin se on sama kuin ajas normifillarilla ilman mitään. Tai siis ei olisi sähköfillari, niin tuo Eko vastaa kyllä aika hyvin sitä, ettei se avus sen verran se tuo kitkaa, että tuo Eko just sen vie pois. Saattaisi ehkä vähän enemmän auttaa, mutta ei paljon. Vaan nytpä lähtee. Nyt lähtee. Paitsi että siellä näkyy sitten seuraava vaara, minkä päälle pitää päästä. Ei tarttis olla näitä kuoppia tässä välissä. Mulle kyllä kelpaisi ihan semmonen, että olisi vain niinku tasasta. Niinku tänään. On kyllä niin kauhean lämminkin, että pitää ottaa enemmän kuin 1 pullo juotavaa. Nyt joutuu vähän säännöstelemään. No niin, nyt sitten on seuraavana vastassa poroaita. Ja tässähän sitten erotuksen aikaan tää suljetaan tästä näin, ettei kulkeat toki silloinkin saa, mutta ei sitten saa ei saa silloin niin, pitää sulkea perässään toi. Pakasaivo tuolla, tästä kilometri tonne Pakasaivo, mutta muistelen, että kun mennäänkin tosta toisesta, niin käydään kattoo, että pääsikö se tästä nyt sinne toiselle puolelle sitä Pakasaivoa. Hetken matkaa menen tästä. Tuolta meidän mun mielestä lähtee polku sitten, ja jota pitkin pääsee sinne toiselle puolelle. Kun sitten taas jos lähtee tuolta Pakasaivolta ihan fillarilla, niin siellä tulee sitten siinä sitten se suo vastaan. Mä oon kiinnostus päästä tuonne toiselle puolelle fillarilla, koska sieltä on niinku vähän paremmat näkymät ehkä. Tai no se on ja ei. Mutta se et voi saada paremman kuvan tohon YouTubeen thumbnail-kuvaksi. Taas. Kovin kauaksi ei kannata ajella, kun sitten menee vähän niin kuin ohi tässä näin, että saattaa olla, että mä käännyin vähän niin kuin liian aikaisin. Että se olisikin ollut vielä lähempänä, mistä olisi nyt kääntynyt. Mä käyn katsomassa. Saahan sitä ajattua aina sitten takaisinpäin. Tulee vähän enemmän kilometrejä lenkille, kun nähdään käy vähän pidemmällä. Se on, ettei tule niin lyhyitä lenkkejä. Ja mikä se tämmössä alaspäin on mennessä? Ainut vika on sitten, että takaspäin pitää tulla ylämäkeä, mutta muutahan vikaa tässä ei sitten olekaan. Tosta se muistaakseni kääntyy. Koska joskus ollaan vähän laiskoteltu ja tultu autolla. Niin ollaan tultu tänne autolla. Joo, tästä kääntyy. Tästä kääntyy. Mennään katsomaan Pakasaivoa toiselta reunalta. Tämähän tie. Nyt kun se tietää kumpi menee, kun pysytään koko aika vasemmalla, niin me ei voida joutua kovin väärään. Mutta tää tiehän ei mene sinne Pakasaivon reunalle, vaan tää menee jonnekin muuanne. Mutta varsin mainio. Olkohan tämäkin pyöräilyyn on. Mä olen monesti miettinyt, että tänne pitäisi tulla porailemaan. Tää jatkuu aika pitkälle tää tämmönen tie täällä, että joskus ajan kanssa voisi tulla tänne pyöräilemään niin kuin ihan pelkästäänkin. No niin, tuolla mun mielestä vasemmalla alkaa sitten Pakasaivon päässä oleva jänkkä eli suo. Ja sitten
tuonne ylös kun nousee, niin siellä on sitten se Pakasaivon toinen ranta tai reuna. Miten se nyt sitten muotoileekaan. Me saattais mennä ihan polkukin. Katsotaan. Mennään nyt tätä pitkin vielä. Ja nytkö meinaa lähteä alaspäin. Katsotaan vähän. Metsiä tuolla. Joo. Tuolta nousee niin läheltä, että ei oo vielä. Vasta jonkun matkan päässä. Joo, tossa menee toi puru, mikä on siinä vasemmalla, mikä on Pakasaivon päässä, josta ei halua mennä fillarilla. Kävellen siitä on ihan hyvä mennä. Fillarilla ei. Vai? Ei, kun me tultiin jo ohi. Mennään kattoo. Kyllä. Joo. Kyllä, tulimme ohi. Eli ajoin ohi äsken Pakasaivon. Eli ollaan jo Pakasaivolta lähtevä joen varressa. Eli tästä porojen polkua pitkin ja takaisin päin. Niin päästään tonne. Näköala paikalle. Tännehän ei siis minkäännäköistä polkua tänne puolelle tänne ihan niin sanotusti pelipaikoille tule. Vaan se on niinku sitten ollaanko nyt tultu jo kunnolla ohi vai mikä tässä nyt on? Vai otappa. Pah. Joo. Ai saakeli. Noin. Miten mä ajoin näin paljon ohi? No. Ei se auta kun mennä takaisin päin. Ois kyllä voinut ajaa Ois voinut ajaa tätä tietä pitkin takaisin päin. Ihmetyttää vähän, että missä kohtaa se nyt. Mä nyt sulle vastaan. Niin, nyt aletaan tulee perille. Eli tää on ihan jonkun matkan päässä tosta polusta tämä reuna, missä täältä pääsee sitten maisemia katsomaan. Eli tästä noin näkee vähän mittaluokkaa. Eli tuolla on aita, jonka takana nyt ei näy tällä kertaa ihmisiä. Ja siitä sitten lähtee tippumaan tonne Pakasaivoon. Toi muistaakseni, onko se 70 metriä syvä toi Pakasaivo, että siinä sitten vettä riittää. Sehän on sieltä pohjalta niin semmonen täysin hapeton, että nehän sitten mitä sinne menee, niin ne eivät siellä mene miksikään. Nyt sinne tuli joku ihminen tonne, niin otetaan vähän niinku mittakaavaa. Sieltä löytyy. Siellä näkyy ihminen ja puita ja sitten tuosta lähtee alaspäin ja siitä lähtee pinnasta vielä 70 metriä alaspäin. Ja tännehän ei siis
mitään varsinaista siis tänne toiselle puolelle Pakasaivoon ei mitään varsinaista polkua tule. Toi metsäautotie tai semmonen ura jonkun matkan päästä. Ja mähän nyt sitä ei siis kannata mennä ihan ylös saakka. Jossakin vaiheessa mäkeä niin kääntyä sitten tänne Pakasaivoon päin, koska mähän oletin, että se on sillä korkeammalla kohdalla just siinä, mutta sehän ei ollut. Eli meni vähän ohi. Niin jalan jos tulee, niin tästähän pääsee niinku ihan tosta lähtee rotkoa tai kurua alas ja suon poikki ja mäkeä ylös takaisin. Niin, mut fillarilla siitä ei pääse, niin meidän pitää nyt sit mennä takaisin tolle metsäautouralle. Ja sit voi taas ajaa. Joo, tuosta uralta niin ehkä noin 100 metriä syrjään niin on sitten toi toinen reuna, mistä voi käydä kurkkimassa. Siinä pääsee, musta ehkä näkee vähän paremmin tältä puolelta kuin toiselta puolelta, kun toisella puolella on noita puita enempi eessä. Mut se nyt on, voi katsoa monelta kohtaa. Ja se onkin tää siinä kohtaa, missä tältä varsinaiselta uralta irtoaa pienempi ura, niin tästä vinosti tonne ylös kun lähtee, niin siellä se on. Eli Pakasaivosta Muonioon päin menevän tien varresta löytyy sitten tää metsäautotieura, mitä pitkin nyt tonne pääsi. Niin tämä risteys oli se, mistä mä käännyin Muonioon. Nyt käännytään Pakasaivoon. Jos ei halua käydä tuolla takana, niin tästä oltaisiin vaan ajettu suoraan kääntymättä Muonion suuntaan. Täytyy nyt toi muutaman kilometrin extra lenkki taas tekemässä. Ja tästä vielä sitten. Niin on ollut vähän raskaampi kuin oletin, kun on pitänyt akkua säästellessä ajalla tuolla Ekolla aika niin kuin melkein koko aika. Hyvin olisi riittänyt, jos olisi jättänyt ottanut sen kypärän heti ensimmäisellä kerralla mukaan, mutta se tosissaan se kotona käynti, kun siinä on parit aika tiukat mäet, niin se kulutti se. Mutta ei se mitään, tulipahan liikuntaa. Ja on tässä nyt vielä tää, mitä lienee. Mä en itse asiassa tiedä paljon täältä Pakasaivolta Äkäslompolo, olisiko joku 25. Mä luulen, että siihen Pakasaivon risteyksien tien risteyksien Palttiaralla 10, ehkä 11, 12. 12 varmaan Äkäslompolosta ja sitten siitä sitten tänne päin, niin no sehän selviää. Yes. Eli täällä on Pakasaivon tulistelupaikka. Täältä löytyy vessat ja halot ja tälleen niinku Metsähallituksen puolesta. Siis, täällä on siis nuo tulistelupaikka ja sitten tästä tulistelupaikalta joku, kai siinä kylttikin oli, että kuinka pitkästi, sanoisin 500 metriä tämmöistä polkua, niin sitten tuohon näköalapaikalle, joka on tämmöistä niinku esteetöntä. Eli voi tulla vaikka pyörätuolilla tai polkupyörällä. Et ei oo niinku sillai. Ei tarvitse mennä rynyymään tonne, että jos on semmoisella kapearenkaisfillarilla liikkeellä, niin jopokuski pääsee perille saakka ilman, että tarvitsee nousta pyörän selästä. Näin. Täällähän sitten pääsee vähän
kun aitaa ylittää tuolta päästä, niin sieltä pääsee kiertämään tuonne toisille kallioille. Mutta niin kuin sanoin, niin täällä on vähän niin kuin tältä puolelta, niin mun mielestä näkymät eivät ole yhtä hyvät, koska täällä on näitä puita edessä. Sen takia me käytiin tuolla toisella puolella. Mutta täällä ollaan korkeammalla, että on tää silleen niinku sillai. Mutta tosta noin alempana on vähän vähemmän puita, mutta kattokaa se toinen video, missä on enempi siitä pakasaivosta. No niin, sitten jatketaan tästä sitten vähän eteenpäin. Täällähän sitten on niinku, mä en tiedä nähdäänkö nyt enää, mutta noin kun autolle jos liikutte, niin aikas paljon poroja tällä tiellä, että noudattakaa mieluummin poromiesten laittamaa omatoimista 40 kylttiä kuin sitä lain sallimaa 80. Mä meinaan olla 50 poron tokka mutkan takana ja sitten ei käy edes autollekaan hyvin. Niin, aika usein kysytään minulta, missä kunnossa on Pakasaivon tie. Kysymys juontaa juurensa siitä, että tää oli ennen ihan karmeessa kunnossa, mutta tämähän on siis remontoitu. Et nyt tää on täällä on tämmöistä isohkoa soraa, mutta tää on niinku koko aika niinku tämmöisessä kunnossa. Et joskus voi olla vähän kuoppaa enempi, mutta ei ole semmonen niinku vetinen velli, mitä tää ennen vanhaa oli. Tää on nykyisin ihan jees. Kun sanoin, että Pakasaivolta on sitten tonne Ylläksen tielle pelkkää alamäkeä, niin valehtelin. En toki tarkoituksella, mutta mä muistan, että on tällä näitä ylämäkeä, mutta enemmän on alamäkeä kuin ylämäkeä. No niin. Nyt on semmonen fiilis, että ollaan aika ylhäällä, että tästä pitäisi nyt sitten niinku olla sama homma kuin elämässä, niin suunta vaan alaspäin. Katsotaan nyt sitten. Voihan niitä vastamäkiä vielä tulla. Jaha. Siellä on niitä poroja. Mä en tiedä, ehtiikö ne mennä ohi kokonaan tuosta ennen kuin ehditään Koghalle, että näkyykö kamerassa. Siinä näkyy nämä porot, mitkä nyt tuli tielle, niin näkyy ihan hyvin. Siinä ensimmäinen oli niin tumma, että olisi kyllä jäänyt herkästi huomaamatta. Sinne juoksevat. Joo, kauhea hätä. Joo, niitähän on siis eri, tossa ihan sinne vielä meni yksi. Niitä on siis eri värisiä. Nyt mä menen katsomaan. Mä en ole koskaan käynyt katsoa tuota Kirkkopahtaa. Kirkkopahta 100 metriä. Tää on tämmönen vanha saamelaisten pyhäpaikka. Jonkun sortin kivi ilmeisesti kai. En oo aina on niinku vaan ajanut ohi. Mä ajattelin, että käydään katsomassa, miltä se näyttää. Kyllä. Jotakin semmoista vähän japanilaishenkistä, en tiedä. Toi koivu tossa on vähän niin kuin melkein niin kuin istutettu siihen, mutta eihän sitä tieten ole. Tapa on se ollakin. Katsotaan tätä vähän eri suunnista. Täällä on tämmöisiä poronluita. En tiedä, onko näillä mitään aitoa vai onko tässä tämmöinen nyt tehty tämmöinen kiva lavastus. Epäilen vahvasti, ettei ole että ne ovat vain tähän nyt laitettu. Kirkkopahta oli selvästi pienempi kuin mä jotenkin ajattelin. Mä ajattelin, että se on valtavan iso kivi, mutta olihan toi iso, mutta ei mikään järjettömän iso. Mutta oli kauhean kaunis.
Et kyllä siinä niinku selkeästikin se on pistänyt täällä silmään semmosena niinku kauniina paikkana ja just sopivasti siinä toi koivukin kasvoi ja mänty siinä niinku kiven nähden vieressä, että se oli niinku semmonen kauhean esteettinen. Nyt alkaa ilma viilenemään. Ei olisi enää sortsikeli. Nyt on silleen siinä hilkulla, että kaivanko kohta takkia vai en. Vielä en kaiva, mutta sillä lailla, että syksyllä kun lähtee, niin tosissaan hyvä muistaa, että sit kun se aurinko alkaa olla silleen, että alkaa jäämään tonne puiden latvojen taakse, niin ei enää ihan hirveästi lämmitä. Mä en niin jotenkin ymmärrä, että toi on niin selkeästi korkeammalla kuin muu maasto toi Pakasaivoja, mutta on näitä ylämäet niin jatkuu edelleen. On välillä joku alamäkikin, mutta mun mielestä tässä niin tätä ylämäkeä on niin kohtuuttoman paljon siihen nähden, paljonko tässä on niin noustu. Tai sitten niitä alamäkiä ei vaan niin huomaa tai jotain. No nyt alkaa joku taas. No niin, siellä viipot pilkat. On toi tulossa tuo Ylläksen tie. Vai onko se Lompolon tie? Kumpihan se on nimeltään? En ole ihan varma, mutta se on Ylläksen tie. En ole kyllä ihan 100 varma. Katsotaan, mitäs Pakasaivon suhteen sanotaan. Se on tuolla toisella puolella se kyltti. Mä käyn kurkkaamassa. Pakasaivo 10 kilometriä. Se tuntui kyllä pidemmältä kuin 10. Tästähän on nyt sitten Valttiarallaa 10 meille kotiin ja 12 Äkäs-Lompolon kylälle. Ja tosissaan jos intoa on, niin tuolla joen toisella puolella menee polku, jota pitkin pääsee Äkäs-Lompoloon, että sitäkin potki aivan hyvin voi poljeskella, mutta koska mä nyt satun asumaan tällä puolella jokea, niin mulla siihen tuli sitten taas useamman kilometrin mutka, jos mä sitä kautta kiertäisin, niin mä nyt menen täältä, että jätän ylimääräisen 5 kilometriä polkematta. Kyllä se tälleen illalla vain on mukavan väristä, jotenkin tämmönen seesteistä tämä maisema. Vaikka nyt tämä ruskaa vasta vähän niin kuin alullaan, että ei ole vielä aivan keltaiset tienposket, eikä maaruskaa ei vielä paljon yhtään, että sitä mä oon katsellut, että kun meidänkin pihalla niin normaalisti vetää viime talven tai viime syksynäkin, niin oli maa ihan kirkkaan punainen, kun mustikat veti oikein kirkkaaseen ruskaan, niin ne on kyllä vielä kaikki aivan vihreitä, että se on sitten vasta vähän myöhemmin. Mutta tää on aina tänne. Tää on jotenkin tää ruska semmonen, että se on niinku koko alkuruska on semmoista, että niinku odottaa, että se on niinku huipussaan ja sit se on huipussaan sinä päivänä sataa vettä ja tuulee ja kaikki tippuu alas. Mutta joskus aina käy niin, että niinku viime syksynä niin oli tosi pitkään niinku värikkäät lehdet puissa ja pensaissa ja maassa, että oli tosi pitkä ruska, mutta välillä tuntuu silleen, että sitä ei oikein kunnolla edes näkemäänkään, kun ne on tippuneet jo pois. Mutta nyt ei pitäisi olla ainakaan siitä kiinni, että olisi liian kuivaa, että joskushan ne kuivaa elokuussa jo niin, että ne kuihtuu puuhun silloin, mutta nyt on ainakin maa märkää ja sitten sen myötä niin pitäisi olla niinku ei ainakaan kuivuuden takia niin heti lakastu. Tässä on Äkäsjoki oikealla. Äkäsjoki, niin aika paljon vettä on nyt, kyllä huomaa, että on satanut. Tosta kohta mennään lyhyt silta yli, niin siitä Kuerjoki nyt sitten yhtyy Äkäsjokeen. Ja tosta sitten muutama 100 metriä
Siinä on se Aavahelukan risteys. Tää Aavahelukan tien risteys. Noin. Melkein viimeiseen mäkeen riitti virtaa. Nyt mentiin sitten niinku ekolla. Tullaan Äkäslompoloon. Tästä mäki alas ja sitten olisi vielä pari kilsaa kylälle, mutta minä menen kotiin. Kotimäkeen ei nyt riittänyt sitten enää virtaa, että taitaa mennä sitten työntöhommikseen. Vähän käytin tuossa viimeisillä kilometrillä turhaa. Olisin voinut tulla ekolla vielä. Mutta toi viimeinen mäki on kyllä, toi on niin kova, että se kyllä, se sitä vie. Sitähän se, että mä olen ajanut sen kahdesti tällä lenkillä, niin sen takia tällä nyt loppuu kesken. Mutta ei se nyt niin haittaa, kun kuitenkin kotia pääsi. Eikä tossa ole kuin yksi mäki enää jäljellä. Ehkä tästä jotakin apuja vielä löytyy, mutta vilkuttelee jo punaista. Pitääkin varoa pyöräilijöitä. Me ollaan varattu hevosia, me ollaan varattu lentokoneita, nyt varotaan pyöräilijöitä. Semmoinen oli tämä reissu. Jos oli mieleen ja semmonen ajatus, että joku muukin saattaa tykätä, niin klikatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Edistää näkyvyyttä, se olisi mukavaa. Seuraava reissu on varmaan jossakin Ylläksellä täällä taas, kun täällä nyt sitten ollaan. Moro!